Tervetuloa kuuntelemaan Superlifein podcastia. Erikoisvieraanamme on 36-vuotias monitoiminainen Ninja Sarasalo. Ninja saa voimaa luonnosta, ei urheile ikinä, ja uskoo yhteisöllisyyteen sekä rakkauden voimaan. Haastattelun aikana Ninja oli viimeisillään raskaana, mutta on juuri synnyttänyt toisen poikansa. Ninjan kanssa pohditaan hyvinvointia, naisellisuutta ja ihmiskunnan ihmeellistä aikaa. Tervetuloa mukaan. Tervetuloa Ninja Sarasalon Superlifein podcastin osaan 3. Jatketaan hyvinvointiteemalla ja puhutaan vähän edelleen edellisessäkin podcastissa kuulusta, onko onni kiinni kiloista tematiikasta, mutta kaikki ei ehkä tunne sua. Kerrotko kuka olet? Kuule, mie on. Ei. Mä oon siis Ninja Sarasalo Tamura. Ja mä oon 36-vuotias, yhden lapsen äiti, ja olen siis tehnyt työkseni ammattimallin töitä vuodesta 97 itse asiassa, eli 100 vuotta sitten, ja olen tehnyt myös musaa, ja sitten tämä mun tämänhetkinen duunikuvio liittyy niinku ruokaan ja voisin sanoa jopa hyvinvointiin. Ja olen siis tehnyt kaikenlaista, ja tässä mä nyt oon tänään, ja itse asiassa odotan vauvaa. Ja kohta synnytän varmaan tässä tuolille pian. Jännityksellä odotan. Koita hetki vielä pinnistellä. Moni tuntee sut niin sanotusti suuri yleisö. Varmaan muistaa sut nimenomaan sun 100 vuoden, eli onko siitä sitten parikin vuotta, sun kansainvälisestä malliurasta. Ja siitä sä oot niin kuin varmasti monen mieleen niin kuin jäänyt. Niin miten sä sanoisit, nyt parikin vuotta on aika pitkä aika, kenelle tahansa, niin miten sä oot muuttunut siitä Ninjasta, joka lähti mallimarkkinoille maailmalle, ja kuka sä oot nyt? Joo, no varmasti mä oon muuttunut tosi paljon, ja hyvä niin, sekä ulkoisesti että sisäisesti, mutta ehkä vielä enemmän mä koen, että semmoista sisäistä muutosta, että silloin kun on ollut nuori tyttö ja lähtenyt maailmalle, niin totta kai teininä sitä kokee paljon semmoisia epävarmuuksia, ja semmosia ihmeskitsoja itsestään ja ulkonäöstä, mitä tänä päivänä voi vaan naureskella olla vaan, että hohoja. Että sitä oli niinku semmonen kukka silloin, ja on yhä edelleen, mutta tavallaan se niinku mun mielestä ikääntyminen, mitä mullakin on tässä niinku menossa, ja semmonen niinku naiseksi kasvaminen on itse asiassa ollut niinku tosi kivaa ja hienoa ja kaunista. Että oon mä varmasti muuttunut. Toivottavasti on tullut niinku älliikin päähän lisää, että silloin nuorena tuli hölmöytyä kaikenlaista, mut mä oon tosi kiitollinen niinku tästä hetkestä ja just nyt, että mulla on niinku tosi tasapainoinen ja silleen hyvä olo itsestäni. Sä oot aika pitkän matkan kulkenut, niin kun, jos ajatellaan duunipolkua sieltä, sä oot ensinnäkin aloittanut aika nuorena duunit, ja sitten teit niitä mallihommia pitkään, ja sitten sä oot toiminut, tai oot edelleenkin, se ei varmaan poistu ihmisestä, että jos on artisti tai laulaja tai luova ihminen. Sitten sä oot toiminut yrittäjänä ja niin kuin aika paljon erilaisiakin duuneja. Mm. Ja kerro vähän siitä tilanteesta. Sulla jossain vaiheessa oli vähän ehkä tämmöistä uupumusta yrittäjyyteen liittyen, niin koska sekin on tietysti aika iso osa sitä, että jos sä oot nyt tasapainossa, niin se on mielettömän hyvä saavutus, niin miltä silloin tuntui, kun voit vähän huonommin? No tietenkin, jos sitä olotilaa vertaa nyt tähän päivään, ja niin mä voin sanoa, että pitkälle on päässyt, mutta mun mielestä sekin kuuluu tavallaan siihen niin kuin mun elämänkaareen, että tommoset burnoutit ja väsymykset ja uupumukset, millä nyt niitä ikinä itse haluaa kutsua, niin mun mielestä ne on tosi opettavaisia juttuja, ja silloin sitä oppii niin kuin omien rajojensa niin kuin tekemistä, että mulla on ollut vähän semmoista rajattomuutta niin kuin mun elämässä, ja mä en ole ehkä osannut just kunnioittaa itseäni ja mun tarpeita tarpeeksi, ja sitten tavallaan sen kautta, kun tuli sitten vähän niin kuin todella huono olo, ja tuli fyysisiä oireita, niin se pakotti mut pysähtyä tavallaan ekaa kertaa elämässä niin kuin kunnolla kaiken ton ranskan ja niin kuin kaiken tavallaan sen tämmöisen ison ruljanssin jälkeen, mikä mulla on alkanut kumminkin 15-vuotiaana, niin se laittoi pysähtymään, ja silloin tavallaan niin kuin ekaa kertaa pääsi todella niin kuin kontaktiin siihen omaan sisäiseen minään, siihen lapseen, siihen Ninjaan,
siihen ihanaa niin kuin tyttöä. Ja niin mulle se on ollut hirveän hyvä juttu, että mulle kävi se. Ja nyt tänä päivänä voin sanoa vihdoin, että mä niin kuin osaan puolustaa itteeni ja seistä niin kuin myös omien juttujeni takana ja olla myös ylpeä siitä, mitä mä oon niin kuin saavuttanut näinkin nuorella iällä. Ja sitten semmoinen positiivinen elämä on sen, mikä mulla aina on ollut, niin se ei kumminkaan niin kuin kuollut siihen. Että taas niin kuin vaan mennään eteenpäin ja niin kuin, niin, tulevaisuus on valoisa, jos mä niin itse sen teen. Liittyykö tämä sun, niin kuin itsekin tuossa sanoit, että sulla on niin kuin, ja tietenkin pitää olla ylpeä, sulla on mieletön matka takana ja sä oot tavallaan elänyt jo niin kuin monen ihmisen edestä, niin. Tehnyt erilaisia muoveja ja saavuttanut asioita, mitä ne kellekin sitten ne saavutukset merkitsee, niin onko tämä sun niin kuin, tavallaan loputon energia kautta luovuus, niin onko se semmoista sisäsyntystä ja onko silloin sun tyyppisillä ihmisillä niin kuin, helpommin taipumusta niin kuin ikään kuin myös, että kun sulla tulee niin, että sä innostut selvästi helposti ja sä menet tosi tunteella isosti mukaan asioihin, mitä sä kulloinkin teet. Mm. Ja sä oot niin kuin tosi monipuolinen tyyppi, että sä pystyt tekemään hyvin erilaisia asioita. Niin onko siinä sitten riskinä se, että sitten just koska sä meet niin täysillä isosti, niin että siinä tulee sitten semmoista, että just, että mistä äsken puhuit, että siinä on helppo sitten helposti palaa. Niin, helposti palaa tai just jotenkin. Miten se, että sanonta kynttilöitä, mikä se on? Polttaa molemmista päästöllä jotain, joo. Kyllä, varmasti. Ja mulla tavallaan ne mun eri urat, mitä mä oon tehnyt, ne onkin ollut sellaisia niin kuin tähdenlentoja. Ja sitten se mun tähti on niin kuin loistanut tosi kirkkaasti ja sitten mennyt myös niin kuin lujaa. Mä en sanot minnekään alas, mutta siis silleen, että se on niin kuin muuttanut kosmoksessa paikkaa. Niin. Ja sitten mulla on myös ollut, jotenkin mulla on ollut aina hirveän helppo päästä irti. Että mä, niin kuin, mä silleen juokse mammona ja menestyksen perässä, että asiat on niin kuin tullut mulle. Mä oon toki ollut ahkera ja just täysillä messissä, mutta joo, on. Kyllä se on niin kuin, kuuluu tähän mun ihmistyyppiin kuuluu kyllä se, että sit mä väsähdän aina välillä. Mutta nyt kun tietää ja sen periaatteessa aistii jo, nyt onneksi mä oon ollut raskaan tässä välissä, että mä oon tavallaan saanut taas, mulla oli hirveän isot suunnitelmat taas lähteä sinne ja tonne ja tänne, ja sit mä tulin raskaaksi. Niin se oli taas sellainen niin kuin tavallaan korkeammalta, musta tuntuu, tuli semmoinen, mä uskon siis korkeampaa voimaa, mä uskon Jumalaa, ja mä uskon niin kuin elämän tarkoituksia, kohtaloa ja kaikkea tällaiseen, niin mä uskon, että se oli niin kuin mulle semmoinen taas sellainen pysähtymisen paikka, että mä lähden hätiköimään, että mulla on niin kuin joku iso tehtävä, ja mun pitää niin kuin nyt vaan oikeasti hetki hengähtää ja vähän mietiskellä, mitä se voisi olla. Ja just antaa itselle niin kuin aikaa ja rakkautta ja niin kuin semmoista huolenpitoa, että jokainen meistä sitä tarvii. Ja itse asiassa sä oot ainoa, joka sen voi itselle antaa. Että sitä ei kannata odottaa mitään parisuhteelta tai ystäviltä tai miltä omat lapselta. Että se on kyllä sinä itse, joka annat sen itsellesi. Miten voi opetella, miten voi vielä, sanoit, että sä oot löytänyt niitä keinoja ja sä osaat vähän enemmän tavallaan hallita sitä omaa ehkä mieltä ja on tutustunut itseesi tässä elämäsi aikana paremmin, niin miten sä, jos pitäisi ottaa konkreettisia tai neuvoja samantyyppisille ihmisille tai ihmisille, jotka niin kuin ei ehkä vielä ole joutuneet kohtaamaan itseään niin mitä neuvoja sä antaisit, että miten voi niin kuin itseään auttaa löytämään tasapainon? Kävele metsäs. Se on niinku mun ihan ykkösjuttu. Et kävele luonnos ja pyri niinku veden äärelle ja muista katsoa taivaalle. Et se on niinku semmoinen ehkä mitä varmaan ikiaikaiset ihmiset on aina tehnytkin. Ja ei ole varmaan tällaista masennuspuumeja ja burnoutteja ollutkaan ikinä ihmisten historiassa kuin nyt. Ja mä luulen, että se johtuu siitä, että me ollaan näissä ihme niinku taloissa koko ajan ja tietokoneen äärellä. Ja justiin niin kuin lähdetään hakemaan asioita niin kuin vääristä lähtökohdista. Ja just se, että liikaa ollaan niin kuin itten sisällä, kun pitäisi ajatella niin kuin enemmän just universumia ja auttaa muitakin ja olla niin kuin läsnä ja pyrkiä semmoiseen yhteisöllisyyteen ja lähimmäisen rakkauteen. Mutta niin, mä uskon siis siihen vahvasti, että on niin kuin on luonnos. Että se oli mulla ainakin, että taika tuli, meidän koira tuli silloin, kun mulla oli se pahin vaihe. Mä aina oon elänyt koiraperheessä ja mä muistan lapsuudesta semmoisen vapauden tunteen, kun mä kävelin metsässä mun 4 koiran kanssa, oli vapaana ja mulla oli kaveri Mika siinä ja sillä oli sen koirat ja se tunne, se vapauden tunne oli ihan mieletön ja semmoinen kuuluvuuden tunne, että mä kuulun niin kuin tähän, tälle planeetalle
ja tähän luontoon. Niin se oli ihana. Ja sitten kun mä sain taikan, niin mä menin sinne metsään taikankaan ja mulla oli sitä huimausta ja kaikkea. Mut taika sitten niin kuin jotenkin meidän koira, niin mä koen, että se oli mun pelastusenkeli. Että se sitten vei mut takas sinne siihen pikkuninjaan. Ja sitten sitä kautta löysin sen taas semmoisen tietynlaisen niin kuin mielenrauhan. Ja sitten ne skitsot ja pelot ja ne, niin nehän niin kuin pikkuhiljaa sitten lähtee laantumaan. Toi on tosi mielenkiintoinen. Sulla tuli kyllä tykin suusta toi vastaus, että metsään. Ja kaikki, ketä mä oon tästä aiheesta jututtanut ja jolla on ollut ehkä vastaavan tyyppisiä kokemuksia, että on ollut jostain syystä niin kuin tavallaan huonovointisia aikoja elämässä, niin jokainen on vastannut tuon saman, menkää ulos metsään. Joo. Et se on selvästi sellainen niin kuin se toimii. Ja se on meissä. Joo, kyllä. Kun me niin kuin ollaan oikeasti osa luontoa, että ei meitä ole tehty mikään niin kuin tietokoneen jatkeeksi tai ei meitä ole tehty siihen, että me niin kuin rääkättäisi itseä myös saan työpaikalla niin kuin siihen saakka, kun pääsit eläkkeelle, sit sä delaat sen takia, että sä oot stressannut koko niin kuin puolet sun elämästä, etkä niin kuin tehnyt mitään muuta kuin duunia ja rahaa. Niin, what's the meaning? Oikeesti. Et mä tiedän, mä uskon, niin kuin, että pitää tehdä tahkoja, salaunelmia ja menestymisessä ei ole mitään pahaa, rahassa ei ole mitään pahaa, mutta se ei kumminkaan pitäisi olla se main goal, että main goal on jotain ihan muuta. Ja se jokainen voi päättää itse. Mä en ole mikään Buddha, joka sen sanoo, että mitä pitäisi tehdä, mutta ainakin itse koen, että mulle se on tärkeää. Ja sit sitä kautta tulee kyllä onni. Et nyt kun mä manifestoin, että hei, että mun pitäisi saada niinku tää ja tää juttu niinku tapahtumaan, taas mulla on ollut tää rahahuoli, niin yhtäkkiä mä saan joku keika ja sitä rahaa tulee. Et sit kun tavallaan lopettaa semmosen kaiken kontrolloimisen ja pelkäämisen, niin sit ne asiat alkaa vaan tulee itsestä. Se on tosi toimivaa. Miten sitten fyysinen hyvinvointi? Et sä oot siinäkin tehnyt jonkinlaista muutosta. Joo, musta pitäisi olla joogaopettaja. Niin, kyllä mä varmaan kerkeen vielä. No siis jooga. 3 kertaa jooga. Eli se on niinku mun taas jälleen tulee sana pelastus, mutta silloin kun oli tää paha vaihe, niin mä löysin Bikramin. Ja Bikram on siis hot jooga. Siellä hiki lentää ja siellä on semmoinen peili. Tässä sitten tuijottelet ja teet niitä liikkeitä. Ja mä sain paniikkikohtauksia, mä sain taas sydämen tykytyksiä. Ja se oli niinku semmoinen iso tavallaan niinku irtipäästämisen tila, mitä mä koin ne ensimmäiset kerrat siellä. Ja semmoista niinku hirveät yksinäisyyttä ja itseinhoa. Ja se oli niin raju, se, mitä se Bikram teki. Mutta sitten loppujen lopuksi, kun lähti se puhdistautumisprosessi liikkeelle, niin se oli ihan mieletöntä. Et mä kyllä uskon hengityksen ja venytyksen niinku tähän yhteistyöhön. Et oikeastaan mitä mä teen, mä en urheile, mä en käy kuntosalilla, mä aina yritän ja sitten mä aina lopetan. Unohdan, että mulle se on kortti ja joka kerta kun mä oon ostanut jotain kortteja, niin sit se on niinku kun laittais rahaa siis jonnekin, ei mihinkään. Eli mä jotenkin kyllästyn ja turhaudun ja mulla ei tarvitse olla kuin yksi joku negatiivinen tapahtuma siellä, niin sit mä niin jätän kokonaan. Mä oon, okay, mä en ota paskaa niin yhtään. Et mä en jaksa semmoista suorituskeskeistä niin liikuntaa oikeastaan ollenkaan. Ja sit kun mä en ole mikään hirveän hyvä, niin sit mä vaadin kumminkin, että mun pitäisi olla heti hyvä, niin sit se on ihan sairasta. Eli loppujen lopuksi se on parempi vaan niin kävellä luonnossa, joogata ja olisi kiva joku tanssiharrastus. Et se olisi niin hyvä. Ja nyt kun tää vauva on masussa, niin mä oon huomannut, että jos kävelee joka päivä, niin jotenkin se synnytys, kaikki semmosetkin, niin ei tunnu niin pelottavilta, kun tietää, että jaksaa pusertaa. Mennään tuohon äitiysteemaan. Sulla on tosiaan yksi lapsi on olemassa ja ihan kohta toinen tulossa. Kohta päästään seuraavaan synnytystä livenä tekemään synnytyksestä podcastia. Miten äitiys on sua muuttanut, jos miettii, niin kun sä vähän mainitsitkin jo, että äitiys on ollut sulla aina sellainen niin kun tavallaan pysähdyksen paikka ja henkireikä, mutta miten, niin kun, miten keho muuttuu aika paljon ja muuta, niin miten sellainen kehon muutos ja tämä niin kun oman minäkuvan niin kun muuttuminen, sitten sulla on kuitenkin taustalla tämä niin kun jäätävä esilläoloa mallin ura, jolloin se keho on ollut sun työkalu. Ja itse asiassa sä oot tavallaan palannut, sä oot jonkun verran tehnyt XL-keikkoja. Ei XL. Mikä ei sanota? Anteeksi. XL5 keikkoja. Joo. Ei ole XL. Mikä on oikein nimitys?
No mä sanoisin niin kuin plusmallin tunne, et en mä, tai curvy woman tai jotain englanninkielisellä. Niin totta, toihan määrittää sitä kanssa heti, että se on ihan väärä suunta. Kukaan nainen haluaisi sanoa, että hei, olisiko teillä niitä XL-paikoja niin, totta, myynnissä? Totta, ei, totta, ei kukaan totta, halua joo, mikään. Totta. Ei me, sittenhän ne olisi S-mallit ja M-mallit totta. Nollamallit ja... Totta. No mut super, mä kerään itteni uudestaan, että se ei, uudestaan. Ei kun mä oon aina korjannut tämän, koska se on hirveen oikein. Tärkeetä. Joo, se on ihan tosi oikea. Mut sulla on kokemus niin kun, tavallaan... Niin, mä oon parannellut niin. Itseni niin kuin pyöreämpänäkin, mutta se on tosi kova juttu. Joo, on, koska monethan on jäänyt sitten jonnekin kaappiin piiloon ja mä oon saanut hirveästi paskaa siitä myös ja mua on niin kuin arvosteltu ja haukuttu ja nyrpistelty nokkaa, koska muotimaailmassa niin kuin isot ihmiset on pelottavia, koska useat ihmiset ovat siellä niin kuin annoksella liikenteessä, koska se jotenkin se ala on jossain määrin aika kieroutunut ja vääristynyt ja kaunos ihanne on mitä on. Mä en sitä lähdettäisi nyt purkamaan, mutta kaikki sen tietää. Niin se, että pystyy tekemään niin kuin tämän kokoisena, tämän ikäisenä, näillä meriteillä duunia, ja se on vielä kesken, mutta mä oon jatkaa vielä. Mä oon valtaa vielä oikeesti. Mä oon tehnyt kunnon comebackin vielä, kun mä vaan synnytän nyt ja teen nyt pari juttua tässä välissä. Niin mä haluan vielä tehdä sen niin kuin sellaisena kuin mä oon. Ja mun mielestä se on tosi mahti juttu. Et, ja nythän on edustettuna erikokoisia naisia. Musta tuntuu, että mä oon ollut myös yksi suunnannäyttäjä siinä. Ja toivottavasti oon auttanut joitain naisia, nuoria tyttöjä niin kuin olemalla just semmoinen kuin mä oon. Mikä sun kysymys oli? Että miten äitiys ja raskaus on muuttunut sun kehoa? Kun se on niin myös ero siitä, kun se niin kuin tavallaan sulla on monta kokemusta, että kun se on sun vartalo on sun työkalu. Ja no sitten, siis mulla on niinku, voiko mulla näin? Joo, totta. Kuuluuko hyvin? Mulla on, niin, musta tuntuu, että mä oon nyt itse varmempi kuin silloin 20-vuotiaana tämän mun kehon kanssa. Toki, sitä on silleen, että voi ei, että nyt tissit lähtee roikkuu enemmän ja imetys alkaa ja mitä niin kuin tästä jää, minkälainen reppu jää tällä kertaa. Ja en mä lähde sitä kieltää, ettei ne asiat kävisi mun mielessä. Mutta kyllä mä kumminkin enemmän olen kiitollinen ja tämä niin kuin stressaa mua oikeastaan hirveästi nämä raskausmuutokset. Enemmän mä oon vaan kiitollinen siitä, että vauvalla on kaikki hyvin ja sit se, että mun keho on terve, että se pystyy synnyttämään. Mut kyllä siinä on omat juttuunsa, esimerkiksi raskausarvet. Mulla tuli taitankaan niin isot, että mulla on sen ympyrän mallinen niin kuin maha ympäri, semmonen niin kuin aurinko kuin olisi. Niin nyt kun ne on kerran tullut, niin mä huomasin, että ne ei tule enää. Ja mä oon vähän voimistunut. Niin. Mä oon kerran venähtänyt. Niin. Mut miksi me siitäkin tehdään sen stigma? Mä katsoin Kardashianeita ja Kim Kardashiansin, mulle ei vaan mieleen se. Kourtney odottaa vauvaa siinä ja sit Kim juoksee sinne keittiöön ja sinne juttelee. Ja sit Kourtneylla on joku paita, missä näkyy vähän ihoa. Ja sit Kim, what do you have there? Mitä sulla on tuolla? Mitä sulla on tuolla? Ja sit Kourtney on, mitä? You have a stretch mark. Sit mä oon silleen, että mitä helvettiä noi puhuu. Oikeasti, mitä noi puhuu? Ja sitten, että mikä hirveä valta heillä on oikeasti, että miljoonat pölvästit katsoo sitä ohjelmaa ja ihailee. Mä katson sitä enemmänkin tavallaan semmoisella niin kuin mielenkiinnolla ja sitten mun mielestä ne on välillä ihan hauskoja. Okei, okay. Ja se on kiva tommonen iso perhe ja saippuaopera. Mutta että mikä siinä on niin hirveetä? Että mäkin olen niin kuin hävennyt niitä. Et eikö mulla oikeasti mitään muuta niinku kelattavaa itsestäni, että se on kyllä aika halventavaa, että et naiset niinku itseä halventaa raskausarvista ja häpeä niitä, kun eihän me niille ensinnäkään voida mitään, ne on tai ei ole, niitä tulee tai ei tule, ne muuttaa muotoa, jos vaikka laihdut yhtäkkiä, ne menee erilaisissa lihoon, ne menee erilaisissa, tuut raskaaksi, ne niinku, kaikki muuttuu, keho muuttuu, ihminen muuttuu, no can do. Mutta se on ihanaa, että sä tuot tätä asiaa nimenomaan esille, koska tämä on sellainen niin kuin varmaan yhtä lailla niin kuin nykyajan hullutus kuin, niin kuin vaikka tämä, että sä oot niin kuin vedät tietokoneelle, oot Burnikseen aamustiltaan ja suoritat, niin tämä on niin kuin hyvä asia siltä seuraavaan kysymykseen, että miten sä koet tämän niin kuin, just tavallaan, mistä puhuit, että on niin kuin tiettyjä niin kuin influenssereita, jotka niin kuin määrittää
periaatteessa, että mikä on niin kuin hyväksytty ja mikä ei. Ja sitten on niin kuin sun kaltaisia ihmisiä, jotka näkee sen läpi ja ymmärtää tavallaan sen totuuden, että, että jos nainen synnyttää, niin sehän niin kuin, ensinnäkin se ei ole niin yksinkertaista kaikille, että ihmistä ei edes tule raskaaksi nykyään. Ja sitten se, että se kehohan on nimenomaan luotu siihen, että mitä helvettiä se on niin kuin mukaan huono, että tulee, niin kuin, että sehän on voitonmerkki, se raskausmerkki enemmänkin kuin joku häpeä. Niin mitä sä oot mieltä siitä, että varsinkin niin kuin nuoremmat mimmit, ei edes välttämättä mitkään teinit, no toki varmaan hekin, mutta niin kuin, mitä nyt itse ollaan tutkittu vaikka Superlifein kanssa, niin tosi monet upean näköiset tyypit, ikään kuin iästä riippumatta, mutta enemmän nyt jos ajatellaan vaikka 20-30-vuotiaita, niin vaikka ne olisi hirveän niin kuin, ikään kuin normeissa hyvännäköisiä, hyvinvoivia, niin kuin näyttäisi siltä, niin sitten päässä niin kuin kokee jäätävää itseinhoa ja semmoista niin kuin huonoa fiilistä. Niin miten tämän voi muuttaa? Miten ton kuvatulvan, niin kuin, mitä sä oot tästä mieltä? Sä oot kuitenkin myös tämän alan niin kuin ammattilainen ja nähnyt sen niin kuin edestä ja takaa tyyppisesti. Niin, mullekin olisi voinut käydä samoin silleen, niin enkä mä koe olevan ylempänä sen takia, että nyt kela on näin. Miten se voisi... Miten tähän voi niinku siis vaikuttaa? Mulla on ystäväpiirissäkin on ihmisiä, joilla on tosi huono itsetunto. Ja tavallaan me kaikilla on jossain määrin. Meillä on ne omat epävarmuudet, mutta mun mielestä niitä pitää niinku työstää. Ja sitten se, että jos sun elämä pyörii tosi paljon niinku sun oman itsesi ympäri, mä en tarkoita, että se olisi itsekästä, vaan niinku, että sä koko ajan tavallaan mietit sitä, että miltä sä näytät. Tai että onko sun vaatteet hyviä, onko sun nyt niinku uusimmat jotkut uksit, tai sun elämä niinku pyörii siellä jossain, niin siihenhän just käy sit noin. Koska sä et ole ikinä niinku täydellinen, kukaan ei ole ikinä täydellinen, niin mun mielestä pitäisi tulla niinku sieltä poispäin ja jotenkin niinku löytää sitä arvomaailmaa muualta. Kauhean, en mä tiedä, kuulostaako toi julmalta, mutta kun on muutakin kuin meidän ulkonäkö ja miltä me näytetään ja mitä me puetaan päällemme. Ja tämä kehopositiivisuus jotenkin on... Tämähän on niin egoismin aikaa, tämä, missä me nyt eletään, tämä vuosikausi. Tämä on just sitä. Kaikki on niin kuin sitä jotenkin tosi ulkonäköpainotteista. Ja siitä puhutaan paljon ja naiset niin kuin pyörii sen ympärillä. Ja se on meidän loputon noidankehä. Tähän mä taas sanoin, että vaikka lenkille ja niin kuin halaile puita, kato lintuja ja niin kuin me ollaan paljon muutakin kuin meidän kehot ja meidän niin kuin kasvot. Ja... Miten sen voi sitten löytää sen niin kuin jotenkin sen armollisuuden? Armollisuuden? No ihan sillä opettelemalla sitä, niin kuin, että oppii pikkuhiljaa rakastaa itseä ja hyväksyä. Sanot itsestäsi yhden negatiivisen asian, sano heti yksi positiivinen perä. Et mä en usko, että sitä pystyy kukaan muu pelastaa. Ei sua pysty kukaan sit pelastaa kuin sinä itse. No miten sitten, kun sä oot niinku tämmönen, tai ajatteletko, että sä oot vielä niinku julkinen ihminen, kun tunnistetaanko sut tuon kadulla? Siis mut tunnistetaan vähän liiankin hyvin. Mä oon joskus jopa yrittänyt piiloutua, kun mulla oli jotain bad hair day, tai ollut just semmosia epävarmuuspäiviä, että mä oon silleen, että mä en halua niinku olla missään. Ja sitten jos se on pitänyt mennä jonnekin ja peitellyt itseänsä jotenkin ovelasti mukaan joku hattu ja aurinkolasit ja vaikka korkea kaulahuivi, niin ihmiset tunnistaa. Et mä oon nyt saanut vaan tämmöisen ulkonäön ja jotenkin semmoisen niinku olemukseen ja presenssin, että et yksi nainen just juosi mun perään ja tunnisti mut kävelytyylistä. On se aika niinku silleen, että mitä ihmettä sä voit tunnistaa, mutta niinku ei siis mikään, joka näkee mun joka päivä, mutta et joissain vaan on se semmoinen joku ihme. Miten sä niin kuin elät tämän kanssa? Kuitenkin tunnut olevan tosi tasapainossa itsesi kanssa ja kehosi kanssa. Ja välillä yleensä. No, mutta suurin osa 80% ja 20% on ihan skitsoilu. Se on hyvä, mutta miten sitten, koska niin sanotusti ihmisille, joilla ei ole tätä julkisuuden niin sanotusti taakkaa, niin miten sen kanssa eletään? Joudut sä niin kuin itseäsi jotenkin niin kuin sensuroimaan tai sä oot vielä aika sellainen räiskyvä persoona ja jotenkin niin kuin kuulut ja näyt, nimenomaan niin kuin sanoit, niin kuin, että se on sun luonteessa. Niin... Ja mä oon nyt, kun mä oon tullut vielä tää vauva, mä oon sanonut, että mun niin kuin itseni sensuroiminen on niin kuin vähentynyt. Et musta tuntuu, että mä oon nyt niin kuin rehellisimmilläni ever. Ja mä en jaksa peitellä itteen ja mennä niin kuin piiloon. Et mä oon just tässä ja just tämän näköinen ja just niin kuin
piste. Että tota, nobody's not gonna come to me, niin semmoisella tietynlaisella. Että, ja sitten niin positiivisessa mielessä myös, että se menee niin kumpaakin suuntaan, että en. Tavallisen linjan, joka kuitenkin vähän tunnetaan ympäri maailmaa, niin mitkä sun hyvän olon ohjeet on, nyt jos ajatellaan, mitä me ollaan puhuttu näistä nykyään aika isoistakin ongelmista, niin mitkä sun hyvän olon ohjeet on, ei välttämättä naisille, mutta kaikille? Mistä syntyy niin kuin tasapaino, kehopositiivisuus ja semmoinen hyvä vointi? Top 3. Eli top 3 on se, että ole luonnossa, uskalla olla osa luontoa, on number 1. Sitten kakkonen on se, että katso joka päivä itseäsi syvälle silmiin ja sano, että sinä olet kuule ihan hyvä just noin. Ja yritä niin kuin nähdä itsesi armollisessa valossa. Tiedän, että se on vaikeaa välillä, mutta se on kumminkin tavallaan se onnellisuuden ja semmoisen oman minäkuvan niin kuin perusjuttu. Valehtele vaikka, jos et usko, mutta sano se ääneen mieluummin. Ja sitten kolmonen on mun mielestä ehdottomasti niin kuin hyvä ravinto. Et mä uskon siihen, että jengen pitäisi syödä enemmän kasviksia, enemmän yrttejä ja kiinnittää huomioon siihen niin kuin ruoan laatuun ja mistä se on tullut ja miten se on tehty ja niin edespäin. Ja mielellään niin kuin enemmän kasvisruokaa kuin liharuokaa. Sitten kun sä teet tavallaan oikeat valintot ravinnonkin suhteen, niin sit sä oot myös enemmän sopusoinnussa niin kuin itsesi kanssa ja sen jälkeen niin kuin luonnon ja universumin ja kaiken muun kanssa. Eli se on niin kuin luonto, sitten tulee sinä ja sitten tulee toi ravinto. No mä haaveilen aina maailman rauhasta ihan ensimmäisenä, että meidän lapset saas kasvaa rauhassa. Se on niin kuin se number one, mutta mä myös toivon sitä, että kun lapsi syntyy, että mä pystyisin olemaan aktiivinen ja silleen, että saisin tehdä niin kuin jatkossakin mielenkiintoisia juttuja ja just ehkä just se hyvinvointi kautta jotain, mikä se ikinä onkaan, niin saisin jatkaa duunia siinä ja voisin niin kuin sitä kautta sit oikeasti tehdä ehkä jotain muutoksiakin täällä maapallolla ja jeesaa jengiä ja myös jeesaa sitä itseäni ja omaa kasvua. Ja sitten kolmas asia on se, että mitä mä toivon, on sitä, että maailmassa lisääntyisi rakkaus, koska se tuntuu olevan välillä vähän hukassa, mutta se ei ole hukassa, se on vaan siellä jossain. Mutta kyllä se sieltä löytyy, että ihmiset nousisivat sieltä tietokoneiden ääriltä ja just katsoisivat vaikka, että vau, kevät on itse asiassa tulos, ihanaa, ja hymyilisi jollekin vastaantulijalle ja kaupassa joltain puuttuu euro, niin lainaa sille euro, anna sille euro. Semmoista niin kuin joka päivässä pieni juttu ja se lisää sit sitä onnellisuutta ja hyvinvointia, ja sitä kautta päästään pois sieltä meidän navasta ja aletaan niin kuin vähän niin kuin nähdä enemmän. Kiitos tuonesti haastattelusta. Sitten haittaa, jos on ripset huonosti niin ei, paljon. Ei. Tai kulmakarvat, tai ei sillä ole väliä. Nyt me lähdetään toteuttamaan näitä arjen pieniä tekoja, ja näistä se nimenomaan syntyy varmasti se hyvinvointi. Mut nyt sanotaan, ainakin osittain. Kyllä. Nyt sanotaan kiitos haastattelusta. Kiitos. Ja onnea ja hyviä karmoja synnytykseen. Ja me selvittiin tästä haastattelusta ilman, että tarvittiin kätilöä paikalle. Niin, kiitos. Paitsi, että ei me oltaisi tarvittu. Ei, niin, koska siitä vaan hengitellään esille. Kiitos kuulijoille. Kiitos. Ja vieraana meillä oli täällä ihana maailmankansalainen Ninja Sarasalo, joka ei pidä itseään viisaiden sanojen buddhana, mutta kuitenkin niitä sieltä suusta kovasti tulee. Kiitos tuoresti haastattelusta. Kiitos.